että nyt me pelataan vuorotellen. Junonkaa. Noin. Nyt siinä on täydellisesti mappi, näette. Me pelataan vuorotellen. Mikä haaste? Pelkällä shotguneilla ja haulikoilla. Shotguneilla ja haulikoilla. Esimerkiksi Itse asiassa... Otetaanko... Mikä... Otetaanko vaikka... Me päätettiin me... Älkää kysykää tätä pottiklaa, ei laitatte ihuvin vuoksi. Mut kattokaa teidän skinniä. Ei siinä oo mitään flexitavaa. Ihan kun mä sen sanoin. Joo. Täällä on MPC. Noin. Noit on kaikki Katanaa please saa käyttää. No ok, katanaa saa Koska käyttää. se on semmonen erikois. Tommonen. Ja hiiliikin saa. Hei, vihollinen. Eikä se... Toikin on joku siitä botti. Sille ei hävitä tommoselle. Otatko onisokka niin? Noin. Anteeksi. Moi! Anteeksi tuosta keskellä, mutta... Toinen fightti! Miksi toi on nakuna? Se varmaan on tekee messassa. Haastanko? Haastanko? Sulla on haulikot. Mitä sä oot saa? Kato teleport-maskin. Mites sulla mitään? Pääsit karkuun. Menettikö heilaa äsken? Joo. Fall. Mä vaan hauli. Oliko se hyvä? Oliko se joku hyvä pelaaja, joka... Talvella lämmin. Jos tää... Yes! Jos tää video ei kuvaa oikein uudestaan, niin mä kyllä teen part 2. No niin, sulla on aika vähän. Mä en voi mitään. Teleporttaa. Kumpi voittaa, Juno vai nää botit? Kumpaa ite veikkaat? Nää. Ai et sä hävit? Joo. Olisiko pikkusen noloa? Ei. Hävit tulla. Sit mä häviin. No, näyttää katsoa se. Ei vittu. Ampo. Se on oikee. Siellä on Hussein. Hussein! Hussein on siinä. Siinä oli Hussein. Leto jo aita. Oh my god, mikä tää? Katsotaan. Voi. Ai että. Pitäisikö ottaa pottikaveri? Potti. Älä ota pottikaveri. Pottakaveri. Älä ota pottakaveri. Älä ota pottakaveri, Juno. Bra. Se on vähän läppä pottakaveri. Älä tee tommoista. Pottaa. Pottaron. Pomppa tekee sitä. Ai meidän... Mä olin Jepsin, niin siellä oli yksi tyyppi nimeltä Pottus. Se oli... Se aina itki treeneissä. Eikä. Joo. Arvaa miten. No. Koska siinä meni aina tunteisiin, kun se ei saanut maaliin. Se oli Pontus. Aina sanottiin Pontus rauttu.
Ja mä en pelaa ennen yhtä juttua jälkeen. Mä en pelaa yhtä juttua jälkeen. Ennen kuin te olette yhden jutun tehnyt. Tilatkaa kanava ja laittakaa liikkeen. Jos te ette tilaa kanavaa, niin Muumimamma tulee kaulimella sängyn alle ensi yönä. Oikeastaan totta. Niin. Kannattaa varautua, jos ette tilaa kanavaa. Niin, ota mällyskät. Eräälle uhrille kävi niin. Jep. Tai Penny, missä tulee. Niin. Pennywise. Te päätätte. Niin. Laittakaa yhdessä. Tilatkaa kanava. Niin. Ja liikää. Niin. Töissä. Näyttäkää teidän kaverille tää kanava. Ne voi myös katsoa tätä ja Kattokaa. munssaa. Ja Kruunu siellä oli äsken. Miksi onkin pottikaverin? Siksi. Ok. Nyt Juno pelaa ja sitten pelaan minä. Siellä meni Jalmari. Ja ihmeessä laittakaa kommentteihin seuraavat haasteet. Laitetaan kommentit heti päälle. Kun pystyy. Heti kun pystyy. Ja mä luen niitä sieltä ja koitan toteuttaa haasteita. Mutta en mä ihan semmosia hulluja siinä saa tappaa pikaksella. No. Mitä tästä olisi? Mikä olisi? Ei hemuli. Ei hemuli. Siis tää on joku ravintola, minkä keskellä on joku kala-akvaario. Me kalastaa siinä. No paikan täällä. Sitten kun Leu saa kommentit laitettua, niin kommentoikaa mitä te teette joululahjaksi. Että ne jäisi, kun mä luin niitä joskus 8-vuotiaana, niin ja nyt mä oon 9, niin mä... Nyt mä oon 2. 2 vuodesta tekee YouTube-kanava. Ja sä tuhat seuraa. Niin. Laittakaa ihmeet, tilatkaa kanava. Tilaa kanava tai hämähäkin tuu. Voit rauhoittaa, kun voittaa tänä päivänä. Ihan mällystä. Toivottavasti voitat. Kun haulikot. Sulla olisi niin sairaat luutit, jos tää jos haata. Sitten me voidaan kyllä ottaa. Mä voin tehdä tänne esim. Vaikka jos mä haluun niin silleen, että mä saan avaa yhtään sestejä, vaan mun pitää maasta ottaa kaikki luutit. Mitkä on. Tää bottilegit tekee myös jonkun haulikkohaateen, kun se antaa mulle pelkkää haulikkoammua. Ja sitten me voidaan jopa, mä voisin testata ränkkelissä snipuhaastetta. Ootko vörtti? Mutta ei täällä siis ole. Joo ei. Koska ei tässä oo. Paitsi jos sä menisit siihen OG-nappiin. Jos mä siihen menisin, niin Ei, mä näen just pihun tuolla, mutta kun tää ei kauko-asee. älä jaksa. Uske. Sieltä medkitti. Oh my god. Mä miakalla sille. Utukset otat voiton tästä. Onko täällä kruunu? Ai onko? Oh.
Vedä medkitti. Mä näin Kruun visuaaleissa. Nice. Katsotaan eeppinen tai. Et sä nyt heitä mitään ammua kohti. Laita joku ihmeitä. Tumma säikä. Tuntuuko et voitot? Vähän. No niin, nyt. Mä eeppisen taistelun tuon, ei kun sen vihunkaan. Tätä on mennyt 10 minuuttia. Ja se perustus on. Toivottavasti täällä saadaan julkaista tämä osa. Kun siinä mun yhdessä, kun vedin chapter 2, niin video, niin mä tein sinne videon pelkän Dogbound Rootit haasteen, mutta sitten mä en jotenkin saanut lähetettyä sitä sinne. Ja siitä tuli vielä kaikki voitot, niin vähän jäi ärsyttämään. Tästä me otetaan kuitenkin voitto. Siinä on Mustafaani. Oh. No niin, sulle on lähellä. Kaukaiselta. Sitten lähti. Sitten lähti. Sitten lähti. Sitten lähti. Down. Oho, akku loppuu. Voi. Noin. Siinä näette taas junan vetämässä Fortnitea. No be like Fortnite. Ei pelaa aikaa kertaa. Mikä tää peli on? Ois pitänyt mennä seurapuilleen. Ei oo. Kuka mulle soittaa? Moi. Damn. Juno täällä meillä. Joo, pelaa Forttia. Joo, mä sanon jo sen. Joo. Otta. Pitää alkaa lähteä kohta. Häh? Pitää alkaa lähteä kohta. Ai pitää. Niin kohta.